Saipalle perjantai-illan ratoksi voitto Espoon Bluesista 5-1 maalein. Lopulta vähän vaikean pelin jälkeen selkeä numeroinen voitto Simo-Pekka Riikola. Minkälainen oli tämä peli tuolta kaukalosta nähden? No joo, alku oli vähän tahmeita. Sitten saatiin omaa peli liikkeelle, saatiin siihen maaleja. Ne tietenkin uskoo loi meille. Ja kaveri tuli kovaa päälle ja ei antanut kyllä periksi missään vaiheessa. Siitä pitää kyllä Bluesille nostaa hattu, mutta 3 pinnaa, niin se on se tärkeä juttu. Niin, ja sehän on aika, usein aika vaikea tilanne, kun lähdetään pelaamaan sellaista matsia, missä kaikki teidän puolella tänään odotti, että pakko ottaa voitto. Blues kuitenkin taistelee hienosti ja siellä on paljon liikkuvia pelaajia. No joo, hyvin liikkuva porukka, nuori nälkäinen joukko. Niin ei tässä sarjassa ole yhtään sellaista porukkaa, ehkä tämä vasta niin kuin voi lähteä tuonne kellumaan. Että kova peli on jokainen peli ja tänään saatiin 3 pistettä, niin kuin sanoin, ja se on meille se tärkeä juttu. Ja tärkeä juttu, 3 pistettä, mutta itsellesikin maali, se oli kauden toinen ja aika hieno sellainen. Miltä maali maistui? No maistui hyvältä, että ei niitä muillakaan kausilla hirveästi ole tullut. Et mukava aina tehdä maali, mutta pääasiat joukkue voitti. Mites muuten tämä kausi? Aika vaikea ollut, siellä on ollut loukkaantumista ja kaikenlaista. Summaappa yhteen tähän mennessä omaa kauttasi. No joo, siellä on ollut kaiken näköistä loukkaantumista ja sitten ei ole päässyt vaan pelaamaan, että mut hommia on tehty ja kyllä usko, että tämä vielä tästä kautta on kuitenkin jäljellä ja isot pelit on vielä edessä ja niihin treenataan ja yritetään olla kovassa kunnossa, kun alkaa tosi pelit. Saipalla mennyt tässä viime viikkoina aika hyvin ja joukkue keikkunut siellä kuntopuntarin kärjessä. Joukkueessa varmaan on semmoinen hyvä itseluottamus. Mitä Saipa voi vielä parantaa kevättä kohden mennessä? No varmaan kaikki osa-alueet että voidaan parantaa, mutta maaleja ollaan ainakin tehty paljon, että se on positiivinen juttu. Että varmaan sitä puolustuspelaamista ja semmoista tasaisuutta pitää parantaa, että saataisiin joka ilta semmoinen hyvä taistelumeininki, ettei tulisi ohipelejä yhtä. Sitten siellä on seuraavaksi edessä useampikin tuommoinen tuplapeli. Mites itse näitä tämmöisiä miniplayereita ajattelet, onko ne hyvä juttu vai haluaisitko pelata tasaisemmin? No ei oikeastaan mitään väliä. Väliin se on ihan mukava, että pelataan tuommoisia miniplayereita, mutta ei sillä niin väliä. Että sama, kaikkia vastaan pitää kuitenkin pelata.